Tällä justiin mä kuvasin videota, missä mä en ole varma, tää joko tulee ton jälkeen tai sitten ennen. Mä uskon, että tää tulee sen jälkeen. Kun mä vedän kaikkia demoneita, mitä mä oon vetänyt demoneita, niin 5 yritystä, jos mä en pääse 20% 5 yrityksessä sitä demonia, niin mä joudun vetämään puolet siitä kentästä, eli 50%. Ja mä pääsin kaikki, paitsi tämän. Mä niinku ärsyttää niin paljon, mä kuolin vielä 18 tässä. Niin lupaus on pidettävä ja nyt mä aletaan vetämään tätä Deadloggeria sitten. Joo, mä nopeutan nyt jonkun verran, koska tässä ei oo mitään rajaa. Ei oikeesti, miten? Tämä on niin inhottava kenttä. Mä en tykkää ihan Deadloggeria, se on ihan banger-kenttä, mutta tosi inhottavasti kävi justiin tässä, kun tässä oikeesti 50 ei oo helppo, kun niin pitkä tauko on ollut. Harmittaa ihan sikana oikeesti. Tai tästä menee varmaan joku puoli tuntia pitää pelata tätäkin. Mä laitan lopullisen ajan videon loppuun kauan tätä väänsin. Joo. Ei oikeesti nyt. Tää alkaa nyt jo ärsyttämään oikeesti. No joo, nähdään sitten kun mä oon vähän pidemmällä. Tästä ei tuu oikeesti yhtään mitään. Tää on ihan mä en tiedä miten. Ja samalla pelit menee huonosti, tää ei oo oikeesti mikään tekosyy, vaan niinku. Kyllä mä nyt on yleensä pääsin johonkin 5 yritykseen pitäis päästä. Mä pääsin siis kerran, se on siinä. Mutta nyt kun ei oo mitään niinku bettiä, niin tavallaan ei keskitykään niin paljon sitten. No niin. Nyt. Tässä se 20 olisi ollut sitten. Ei mitä mä oikeesti teen, nyt alkaa. Tää alkaa nyt, mä oon 10 yritystä vähän yli ja tää alkaa nyt jaadittaa siis mulla oikeesti järkyttäisi silleen loppujen lopuksi, kun mä harvittaa se tunne, että mun pitää oikeesti vetää 5 tätä pitkän tauon jälkeen. Se ärsyttää. Mitä mä teen oikeesti? Mä oon niin huono pelaamaan oikeesti Geometry Dashia. Lopetan tän pelin ihan Sä et oo tehnyt tätä mulle. Miksi mä oon näin idiootti ja mä hyppään? No niin justiin pidi joku ruokatauon ja veri joku tunnin, katsoin jotain telkkaria ja taas jatketaan tämän pelin parissa. Ja siis mä pelasin tossa ilman, että mä kuvasinkin jonkun verran. Ja siis tavallaan, siis kun mä tiedän, että mulla on niin epävarma olo itsestäni, niin mä tiesin, mä en niinku vetänyt tosissaan. Mä olin ihan kuva vähän, että jos pystyisi keskittyä. Sitten mä olin jossain 40 minuutin päällä, että mä olin siitä. Vähän kun mä olin jotenkin päällä, niin sitten kävi se, että mä kuolin jossain 4 vaiheessa. Siis mä oon 40 kuollut sinne. Mä en päässyt päästä vielä, jos mä olisin kuollut. Että enhän mä nyt itse, niin voi oikeesti mitään. Mä oon niin monta kertaa luottanut ja nyt mä en oo kuollut vaikka. Ja niin. Jos mä ajattelin pelata tunnin tässä niin kauan. Mä ei sitten pelakin, jos tekisin mä pääsin jälloin nostaa itse, tässä jälkeen pelata, koska niinku mä pelasin tavallaan tällä turhaa, kun lupasin videolla, niin mä pelasin tällä turhaa, koska siis mä en saa siinä mitään. Mä olin hyvä fiilis, kun mä pääsin 50. Kun harjoittaa niin paljon vielä se, että mä saan vähän päätä. Mä oon pelannut kauan, niin mä pelata, koska jos mä niin mä jaksa päivä kuolla lisää klippejä, kun mä pelaan haluan saada nopeasti ilman mitään stressiä. Mutta ennen kuin mä rakastin sitä, tää oikeesti ei ollut hyvä fiilis tällä hetkellä. Ei yhtään pelata. Jos mä vaikka ulos vaan, ehkä mä vielä jossain vaiheessa taukoja tuli kuolemaan. Siis mä olinkin kuolemaan, mä oon niin sellainen että ei mä kuole näihin, 2 ihan easy. Ja mä feilin sitten jo, ei ollut hyvä idea. Ja mä en ole ihan varma feilistä, mä edeskin olin kakkosessa, mutta mä en jaksa enkä mä tein vielä kuvasin suoraan jälkeen. Se oli mun jäppää täysin turhaa tässä, mutta ei ole mitään vähän, mikä oikeesti. Aisittaa paljon varmaan, jos haluan sitten joutua. Joo, siis mikä kuolen, tässä on niin idiootti oikeesti. Mä en helppo kohtaa. Okei, mä oon väittämään turhaa, että on niin helppo, mutta hälyttää. Oikeesti mä oikeesti päätän niin usein, vielä kuolen. Miksi mä oikeesti tein tolleen? Miksi mä vaan mene siitä? Mä oon niin oikeesti. Mä vedän nyt tauon. 2000 years later. Nyt kun mä kuvaan tätä videota, niin kello on
kello on nyt kohta 8 illalla. Mä aloitin tämän kuvaamisen joskus 7-6 tai jotain, mä en tiedä. Niin nyt kyllä on oikeesti alkanut. Elikkä mä aloitin noin pari tuntia sitten, elikkä mä oon noin tunti 40 minuuttia ja Dragon yrittänyt. Mä en saatellut, mä ajattelin, että menee ehkä joku 40 minuutin grindi ihan maksimissa, ettei mennyt niin huonosti osaa pelata, mutta näkee mulla vähän liian isoja luuloja itsestäni. Ekaa kertaa muuten vähän edes pide, ei oo ekaa kertaa, mutta pääsikö nyt muuten? Ei kun en mä pääse. Oikeesti nyt alkaa oikeesti niin paljon kiehumaan, että mä ehkä jätän huomiselle tän tyyli joskus. No sen näkee sitten, että päätäks mä kuvata tän vasta huomenna loppuun. Ei oikeesti, nyt alkaa ärsyttää niin paljon. Ei tee yhtään paljon slashia. Okei, uudestaan se mutta mulla ei ollut pääsee mitään. Mulla ei ikinä näe niinku stressan näin paljon slashia. Kun mä stressasin, mä ikinä ei niinku, mä oikeesti mitä lopettaa tää varmaan oikeesti ihan just yhtään. Mä haluan oikeesti rakentaa ja mä haluan alkaa rakentaa joku huumaan videolla. Mä haluan sellainen juttu, että huutaan ihan videolla. Mä varmaan pitää tauko ihan just, niin voitte yhtään mitään. Mä en voi huunnesti, mä haluan alkaa rakentaa videolla. Ja siis mulla ei oo mitään varmaa siellä, että kyllä joka useinkin joskus alan rakentaa vähän niin. Paremmin mä lopettaa niitä videoita, jos ei halua olla sellainen. Ei oikeesti yhtään mitään. Kyllä pari yrityksiä, mä oikeesti lopetan tän. Mä en tiedä. Tai sitten, en tiedä mitä mä teen oikeesti. Miten minä yhtään puhuta. Ei niinku. Nyt alkaa riittämään. Miten nää? Miksi mä kuolen tohon? Toi on maailman helpointaa. Joo, nyt riitti. Tiedäkään paljon mua ärsyttää. Mä oon vahingossa poistanut sen klipinä, missä mä verin, mutta mä oikeesti vannon, että mä verin 50%. Yritän tehdä vaikka short-videon, kun mä vedän sen uudestaan. Mä vahingossa poistanut väärän klipinä, mutta joo, mä teen short-videon varmaan jossain vaiheessa, kun mä vedän sen 50%